Taas on ollut hieno päivä, aurinko paistanut koko päivän ja lämmintäni. Sain tämän kaikki etuosan tässä tehtyä nyt ja nyt mulla ei ole enää mitään sitten saitinkia eikä saffettia jäljellä. Et tuolta pikkusen puuttuu tuosta sivusta enää ja tuohon keipuliin muutama palani. Joo, täytyy vielä tänään pentata kaikki noi feissit tuohon mitä puuttuu, niin ne menee nopeasti, on muutama minuutti kun laittaa tuommoiset noi pellit vaan tuohon lautaan. Et joo, siinä se on nyt tämmöneet. Tuli hyvä ja sit kävin siellä Sapalla viemään listan äsken tuossa korjaamolla, niin mitä mä tarvin lisää tänne vähän täältä puuttuu pikkusen tosta joku parikymmentä jalkaa tuo saffetti ja pari palaa saitinkia tuossa sivuseinästä, niin se sanoi, että anna hinta tosta, että maalataan noin molemmat puolet tuolta sisältä. Niin mun täytyy nyt mennä kattoo sinne vähän arvioida sitä, että paljonkohan siitä sit antaisi hinnan, että täytyy antaa hyvä hinta, kun silloin niin kauesti mulle on ollut töitä ja hommannut mulle töitä, niin joo, sit toi eilen käytiin tossa toi naapuritalo, kun mä sanoin, että silloin paljon vuokrataloja, se osti semmosen semin justiin ja käytiin eilen siellä iltapäivällä katsomassa, kun se pääsi sinne sisään, niin siellä pitää alkaa heti hommat, kun tää on valmista, jos tulee sadepäivä, tässä nyt ei enää pitkään mene, että tää on ihan viimeisiä vailla nyt, mutta joo, siellä alkaa sitten kaikkia lattiantekoa, maalausta, tailia laittaa seinään ja ovia ja vaikka mitä siellä on, vaikka kuinka paljon työtä, mutta sinne voi mennä milloin vaan, että kun sataa ja se hakee mulle avaimen, teettää toisen avaimen, niin joo, semmonen, että se sanoi, että se pitää kyllä mut pisinä, sillä on niin paljon kaikennäköistä hommaa ja ensi keväänä se jo suunnittelee, että kaikki saitingit ja ulkotyöt sitten tehdään siellä ja joo, mä menen nyt tonne sisälle katsomaan tässä ennen kuin mä lähdin, että mitä kello on. Kello tulee 4:20 tässä, niin joo, mulla ei mitään ole enää jäljellä täällä. Katsotaan missä vaiheessa ne on täällä, että onks tää pitäisi olla kohta valmis, mut mulla on nyt semmonen juttu, että mä en tiedä miten mä ehdin näitä kaikkia hommia tehdä, kun mulla oli se yksi toinenkin, tuli mies tämän kautta kanssa, mutta se on ranskalainen ja sillä on 87 asuntoa ja sit se omistaa motellin ja nyt se osti kansakoulun, mikä on suljettu, semmoinen vanha yksikerroksinen koulu, että sinne pitäisi ruveta tekemään noita asuntohuoneistoja, että se on kanssa mulla uusi semmoinen, mutta enhän mä ehdi millään näitä kaikkia tehdä. Tää nyt ei hirveän kauan auta kuin tämmöisen maalas, tulee kaikki vaan valkoiseksi, niin menee nopeasti, että tää on vissiin, olisiko tää nyt se viimeinen coattail täällä, että näyttää tuosta leveydestä päätellen, että tohon ei enempää tuu, että ne muuten tekee harvinaisen leveitä nää. Mä en tee koskaan noin leveitä, enkä mä oon nähnyt monet muutkaan tekee noin leveitä noita. Noi on leveitä yleensä, noi tommoset saumat, kun tulee niinku, niin se ei oo sitä semmoista syvennystä, mitkä tulee vastakkain noin levyt. Siinä mielessähän se olisi parempi, että ne laittaisi pystyyn ne levyt, niin sitten ei tulisi tommosia, mutta niitä ei monta täällä ole tässäkään huoneeseen, kuin yksi niitä tossa. Ei kun tuolla on palaa kaksi tommosta, mutta ne tykkää laittaa nää tälleen sivuttaen, kun sitten, kun se on helppo teipata tästä, kun se on hyvällä korkeudella. Se on paljon helpompi, kun tuolta aina alhaalta ylös tonne kattoon, mihin ei tahdo ylettää ilman telinettä, niin joo, tossa on helppo toi aina. No, samahan se on miten päin se teippaa, mutta niin, mitähän tästä nyt sit antas? Mitähän tästä antas hinnan, että kun mä saisin maalata nää kaikki tää olisi kans semmonen helppo ja hyvä homma sisällä. Ja sitten kun se on tosiaan kaikki tulee samaa maalia ja samaa väriä, että valkosta vaan, niin se menee nopeasti ja nyt kun täällä ei ole vielä mitään lattioita, ei ole listoja, ei ole mitään, niin joo, kyllä mä varmaan saisin tämän, että en mä yhtään epäile, kun se, sen poikahan tätä oikeasti rakentaa ja maksaa, että mutta se on tykännyt tähän mennessä kaikki, mitä mä oon tehnyt, niin ja sitten kun se, sen isä vielä, se vanhempi, niin se pistää aina mun puolesta, niin kyllä hommaa tulee. Joo, mä en sit tiedä. Mitä tässä nyt sitten antaisi hinnan, täytyy miettiä, että en mä näitä mittailemaan rupea, mä vaan arvioin, että kauan tässä menee, kuinka paljon aikaa, että joo, nämä on, luulen, että nämä on kaikki jo, tuntuu, että niissä ei paljon edes santaamista, että kevyesti vaan santaa ja missä niiden stereotto.
tuolla, DeWaltin tommonen. Se on huutanut koko päivän täällä. Ne lähti aikaisemmin, kun ne sai kitattua tänne. Joo, mäkin lähden nyt tästä syömään ja kotiin. Ja täytyy sitten vähän laskea, että mitä tästä antaa tästä maalauksesta hinnan. Tämähän on tämmöinen, että tämä on hyvin helppo homma. Mukava homma nyt, kun tulee noita kylmät ilmat ja lunta, niin mulla on nyt paljon kaikki on melkein nyt sisähommaa. Ensi viikentinä pitää alkaa se basementti siellä tekemään, mutta se on vaan kahtena päivänä viikonloppuisin. Ja sitten mä oon siellä sen tämän naapurin talolla siellä uudella, tai ei se uusi on, mutta se mikä se osti, niin pääsee siellä tekemään sitten kaiken näköistä. Mun täytyy keskiviikkoaamuna mennä ja miitata se siellä, kun se näyttää sitten, että missä kaikki on ja mitä se on hakenut sinne. Niin. Joo, aloittaa siellä tailista ja sitten laittaa niitä ovia ja siellä on vaikka kuinka paljon plummaustyötä vähän ja kaiken näköistä. Joo, pannaan ovi lukkoon tosta ja piilotetaan nämä avaimet tonne, että näähän on työläisille tämmöiset, että kaikki tietää missä nämä on, niin pääsee sisään sitten jokainen. Mutta tää tuli nyt hyvä, et se on tommonen. Nyt mulla on muuten nääkin sahvetit on tossa tehty, et siitä tosiaan vaan puuttuu noi feissilaudat ja ei puutu enää mitään muuta kuin nää tolpat, 4 tolppaa, noi oven reunat tosta ja sit tähän nää pari palaa saitinkiä näihin keipuleihin, mikä menee tosi nopeesti. Ja sit tää sahvetti täällä ja pari saitinkiä, niin sit se on valmis. Niin. Ja tässä pitäisi olla vielä 2 päivää hyvää päivää, et siinä talossa on muuten hyvin leveä toi kato, sielläkin on toi tehty toi sahvetti noin leveä kato siihen. Se on italialaisen. Tällä alueella asuu paljon italialaisia. Joo, näistäkin oli muuten joku kommentoi näistä tiilistä, että nämä on jotain feikkitiiliä, mutta en mä tiedä mitä nämä on. Kyllä nämä tehdastekosia voi olla, mutta kyllä ne ihan oikeita kiveä tuommoista on tai konkreettia tai jotakin. En tiedä. Ei tämä seinä ainakaan tästä. Se ei mene miksikään. Joo, no nyt lähdetään. Täällä on tosiaan on lämmin, pitäisi olla vielä 2 päivää lämmintä ja sit pitäisi tulla sateita. Niin sit pääsee tonne ton talolle sinne hommiin, sisähommiin loppuviikoksi ja sit viikonloppulla sinne basementtiin. Et kyllä se siitä hyvin menee.